Moikka ja tervetuloa kuuntelemaan tai katsomaan meidän yhteistä podcastia nimeltä. Sirkuspellejä vai glamouria? Mä oon tosiaan Aino Ja mä oon Venja. ja me opiskellaan tällä hetkellä sirkusartisteiksi. Sasakissa eli Salpauksen. Sirkusartistikoulutuksessa. Kyllä. Ja me ollaan tällä hetkellä kolmannen vuoden opiskelijoita ja vielä on puoli vuotta jäljellä suunnilleen koulua. Ja kerroksä sä tästä podcastista, että mikä tässä on niinku ideana? Siis tää on aika lailla ollut nyt extempore idea. Ollaan tästä joskus puhuttu, mutta sitten se vaan jäi. Ja sitten aina tasan viikko sitten oli mulle silleen, että nyt ihan oikeasti, että pitäisikö vaan niinku aloittaa. Ja että kun tämän tyylistä sirkusaiheesta podcastia ei ehkä ole vielä olemassa, niin sitten me oltiin silleen ihan sama, että nyt vaan aloitetaan, että meillä ei ole mitään ennakko-odotuksia. Mä en tiedä, haluaa kukaan edes kuunnella tätä, mutta se on pääse, että meillä on hauskaa. Joo. Ja tällä niin kuin lähtökohdalla ollaan nyt lähdetty tätä tekemään. Halutaan vähän avata, millaista tämä sirkusartistin työ on, ja sitten vielä, että miten siihen kouluttaudutaan, minkälainen tämä meidän matka on ollut, ja tuoda niin kuin rehellisesti tavallaan kaikki realiteetit, ja sitten taas ne parhaimmat puolet tästä työstä tai matkasta. Jep, ja mitä tämä koulu oikeasti vaatii, ja mitä kaikkea me ollaan koettu, ja paljon me ollaan tehty töitä itsemme kanssa, tai miten me ollaan löydetty itsestämme tämän koulun aikana. Ja vähän sitä, että sitten tulevaisuudessa, että mihin me niinku päädytään töihin, minkälaista sirkusartistin työ on, tai ylipäätänsä elämä, ja sen tasapainottaminen kaiken muun kanssa. Että meillä on niinku tämä matka vielä kesken. Nimenomaan, että mekään ei vielä tiedetä, että mitä tuleva tuo tullessaan, joten me ei edes osata täysin sanoa, minkälainen podcast tästä on edes tulossa. Se nähdään ja kuullaan. Sitten voitaisiin mennä siihen, että miten me ollaan päädytty tähän kouluun, mitkä meidän lähtökohdat on tämän koulun suhteen, että mikä on meidän tausta niin sanotusti. Niin haluatko vaikka kertoa ensin, että mistä sä oot, niin kun, mikä on sun lähtökohta? Joo. Mä siis harrastin 9 vuotta akrobatiavoimistelua tuolla Lakeuden taitovoimistelijoissa. Ja mä sain kuulla tästä koulusta sen kautta, koska yksi sirkusartisti oli pitämässä meillä siellä voimistelussa tämmöisiä pieniä workshoppeja. Joo, työpajoja. Joo, työpajoja. Ja ne oli mun mielestä tosi mielenkiintoisia ja sitten mä ihailin tätä artistia tosi paljon. Mun mielestä se oli niin taitava. Ja sitten mä luin jonkun artikkelin, jossa niinku häntä oli haastateltu. Ja sitten siinä puhuttiin tästä koulusta ja mä olin tainnut mun valmentajiltakin ehkä kuulla, että Suomessa on olemassa tämmöinen koulu. Ja mä meinasin hakea jo yläasteen jälkeen, mutta sitten mä en ollut ihan vielä valmis muuttamaan kotoa pois ja halusin kuitenkin jatkaa voimistelua vielä pidempään, että en ollut valmis luopumaan vielä niin kuin siitä. No sitten lukion jälkeen ajattelin, että no nyt on niin kuin oikea aika hakea, että mulla ei ollut lukion aikana syntynyt mitään muuta kiinnostuksen kohdetta tai mitään muuta alaa, mikä mua kiinnostaisi, koska mä en tykkää semmosista peruslukuaineista. Mä en ole semmoinen koulun penkillä istuja. Ja sit mä tulin pääsykokeisiin ja vähän olin silleen, että no, et saa nähdä, mitä tästä tulee. Itsessään tämän koulun paikkakunta, eli Lahti, ei ihan hirveästi houkuttanut asuinpaikkanaan, mutta kuitenkin, no, pääsin kouluun ja ekojen viikkojen aikana tajusin kyllä, että tämä on ihan mun paikka.
Ja niin kun olin iloinen, että olin hakenut tänne. No, tuntuuko susta niin kuin jännittävältä tehdä se päätös, että sä haet nyt tänne tämmöiseen näin niin kuin erilaiseen kouluun, Mm. että ei mihinkään perinteiseen? No ei oikeastaan, koska se lukio oli ollut niin perinteinen kuin olla ja voi. Ja niin kuin mä olin sanonut niin tarpeekseni niin kuin tämmöisistä niin kuin perusopiskelusta. Joo. Totta kai jännitti silleen vähän muuttaa Lahteen ja silleen, että mä tiesin, että asiat tulee muuttumaan ihan niin kuin päälajalle. Ja tietenkin voimistelun lopettaminen oli tosi iso juttu, koska se oli ollut niin iso osa mun elämää niin Mm. pitkään. Niin, mutta sitten kuitenkin täällä koulussa oli jonkin verran myös semmoista, mitkä oli niinku tuttua, mutta toki toisaalta sirkus ja voimistelu on aika eri asia, että siinä tuli sitten taas kuitenkin yllätyksiä, josta voidaan sitten puhua Joo. jossain toisessa jaksossa lisää. Musta tuntuu, että tästä koulusta on, ainakin silloin kun mä oon itse hakenut tai me ollaan haettu, niin tosi vähän silleen niin kuin saa tavallaan käsitystä, että minkälaista tämä Mm, niin kuin oikeasti on. Että jos ei ole niin kuin taustaa mistään sirkukseen liittyvästä, niin se on jotenkin vaikea silleen jep. saada sitä kuvaa. Mulla itsellä on tausta alun perin telinevoimistelusta, ja sitten sitä kautta mä en halunnut jatkaa kilpailemaan, vaan halusin, niin kun, tai halusin ylläpitää tavallaan akrobatiaa ja päästä kuitenkin niin kun tekemään erilaisia akrobatiajuttuja. Ja sitten mä niin kun huomasin mun läheltä tuolta Mäntsälästä, että siellä on tämmöinen Sirkus Sirius. Ja mä päädyin sitten sinne harrastamaan, koska siinä oli mahdollisuus sitten niin kuin ylläpitää akrobatiaa ja vielä päästä esiintymään. Ja sitten se alkoi houkuttelemaan mua. Ja mä harrastelin siellä jonkun aikaa, mitäköhän mä olisin ollut ehkä 4 vuotta sitten sirkuksessa harrastin ja sitten aloin tekemään just ilma-akrobatiaa siellä. Ja sitten jossain kohtaa mulle ei ollut oikein maistunut tämä lukiossa käynti, että mä oon sen kyllä niin kuin aloittanut ja aika pitkälle päässyt, mutta se oli niin kuin tosi vaikeaa, että tajus sen, että tarvii niin kuin jotain konkreettista tekemistä. Ja sitten just siinä kun oli sirkuksessa, niin meiltä aika moni tuolta Siriukselta lähtee sitten, niin kuin, tai aina joka vuosi joku lähtee tänne Lahteen niin kuin opiskelemaan tästä sirkuksesta sitten ammatin itsellensä. Niin sitten mulla tuli sellainen ajatus, että no, pitäisikö mun nyt vaan jättää tuo lukio kesken ja mennä tämän mukaan, että tavallaan ää, jotain sellaista, mikä olisi vähän luontevampaa. Ja sitten mulla niin heräsi tosi vahvasti kiinnostus ja mulla oli onneksi niin kuin sitten tuttuja jo valmiiksi täältä koulusta, että niin kuin oli vanhoja harrastekavereita ja näin, niin oli sinänsä niin kuin helppo lähteä hakemaan, että oli vähän käsitystä, että minkälainen tämä koulu voisi olla. Että se antoi sitten sen loppujen lopuksi sen rohkeuden, että hain ja tulin pääsykokeisiin, jännitti kyllä ihan hirveästi. Et se oli jotenkin sellainen, niin kun siitä oli puhuttu, että ne on hirveän pitkät. Me puhutaan jossain kohtaa vielä näistä pääsykokeista erikseen ja kerrotaan, niin kun, että mitä se pitää sisällään, mutta jännittävät 3 päivää. Ja joo, Todella. sitten pääsin ja nyt me ollaan oltu täällä se reilu vajaa 3 vuotta. Mm. Entä minkälainen tai muutos tämä oli, että se oli kuitenkin niinku harrastus ja nyt sitten sä tulit kouluun. Että koetko sä, että Mm. siinä oli niinku suuri ero? Joo, olihan se iso ero, että mulla oli parhaimmillaan silloin, kun mä harrastin sirkusta, niin olisiko ollut 3 treenit viikossa, eli ehkä niin 2 tuntia 3 kertaa viikossa. Ja sitten nyt se tarkoitti sitä, että se on niin kuin joka päivä, Mm. mitä 4-6 tuntia ainakin. Ja silleen, että siihen kuului myös paljon muuta kuin se, mikä mulla on niinku ensisijaisena kiinnostuksen kohteena, eli vaikka ilma-akrobatia. Että sitten mä niinku opiskelen sitä kaikkea muuta. Että kyllä se niinku, ekat viikot osoitti sen niinku propas, että niinku, tämä
tulee niinku olemaan tosi fyysistä jatkuvasti. Jep, ja ihan vaan noi pääsykokeetkin osoitti sen, että tää tulee olemaan tosi fyysistä. Joo. Musta tuntuu, että mulla oli ainakin jokainen lihas aivan jumissa ja jalat mustelmilla niin kuin noiden pääsykokeiden jälkeen. Ne pääsykokeet on kyllä sellainen niin kuin hyvä tavalla itsellekin sellainen testi, että jos ne pääsykokeet jo tuntuu siltä, että en mä tiedä, onko musta tähän, niin sit ei välttämättä, se ei ole sun juttu, koska sitten tämä koulu tulee olemaan niin kuin sitä koko ajan, se on sun arkea tavallaan tämä opiskelu. Jep. Että Jep, ja tää koulu vaatii myös iteltä tosi paljon niin kuin, motivaatiota. joo. Niin kuin, täällä on aika paljon asioita myös, joita tehdään itsenäisesti. Että jos ei sulla itsellä löydy sitä motivaatiota, niin sit se on vähän Joo. vaikea juttu. Se on raskasta ja Niin. Seuraavaksi me ajateltiin vähän kertoa, että mikä se on ja meidän suhde. mikä tää on niinku meidän juttu ja miten me ollaan niinku löydetty toisemme. Tai toki joo, päästiin samalle luokalle ja totta kai, että haettiin niinku samaan aikaan tänne kouluun. Ajateltiin kertoa, että miten me ollaan ystävystytty. Joo, ja mikä on meidän välinen niin kuin se juttu. Tai Joo. että niin tosiaan meillä valitaan täällä koulussa omat lajit, jota sä lähdet niin kuin sitten kehittämään ja sitten sä teet siitä päättötyö ja niitä on yleensä 1-2. Ja meillä on molemmilla omat lajit tai yksilölajit, että mä teen rengastrapetsia ja sä teet... Mä teen käsillä seisontaa. Joo, ja sen lisäksi sitten me tehdään duona, eli kahdestaan, niin pari strapseja, eli tämmöisiä liinoja. Ja sitten sitä kautta meillä on niin kuin lähtenyt tämä yhteistyö. Ei välttämättä edes sitä kautta. Niin. Se straps ei ole ehkä eka juttu. No joo. Mutta sitten toisaalta onhan ne nyt iso tekijä. Ne on iso tekijä. Kyllä. Mutta haluatko sä kertoa, että miten me päädyttiin nimenomaan tähän duoon? No mulla tulee sen mieleen se iso keho nyt, kun siitä puhuttiin. Joo, sä voit kertoa eka siitä. Eli siis meillä oli tämmönen iso keho, joka on niinku semmoinen koko meidän tämän alan, eli jos on mukana 1., 2. ja 3, niin tehdään semmoinen piiri. Joo. Niinku. Niin sitten siihen aina valitaan pari, jonka kanssa sitten sen tekee. Niin mä muistan, että kumpi se oli. No ehkä voisi vähän niinku backstorina sitä, että me ei oltu hirveästi oltu niinku tekemisissä ekoina viikkoina täällä koulussa. Meillä oli eri kaverit, kehen me oltiin aluksi tutustuttu. Joo, että pääsykokeissa me oltiin oltu eri ryhmissä, niin sitten me ei oltu silleen huomattu niin toisiaan. Kyllä. Siis mä olin Joo. Musta tuntuu, että mä ehkä tulin sulle silleen, hei, haluatko sä olla mun pari? Mä en tiedä, mulla on sellainen tunne, en ole varma. Mutta sitten mä olin vaan, että hei, että ollaanko parit. Ja sitten me tehtiin yhdessä se keho, niin kun se tehdään pareittain. Ja sitten meillä oli koko ajan sellainen tsemppaava ja hyvä fiilis yhdessä. Sitten siitä tuli sellainen, että toi ihminen voisi olla aika samanlainen. Sitten sattumalta Venjalla oli samana päivänä, perjantaina, synttärit. Joo. Ja sitten mulla tuli sellainen, että voi että niinku, se on niinku yksin täällä Lahdessa, että pitäisikö mun kysyä, että haluaisiko se vaikka viettää iltaa, että voitaisiin niinku tehdä jotain. Ja sitten Venjahan innostui tästä ideasta. Ja sitten aina tuli mun luokse mun synttäreinä ja just juhlittiin mun synttäreitä. Ja sitten meillä kyllä klikkasi aika hyvin. Tai meillä oli oltiin tosi samantyylisiä ihmisiä ja niinku persoonat kohtasivat hyvin. Joo. Ja sitten pitäisikö mennä siihen, että mistä me inspiroiduttiin tekemään nimenomaan näitä paristrapseja? Sitten joku pari viikkoa syksyllä. Alettu hengaamaan tai niinku viettämään aikaa koulussakin enemmän ja tutustuttiin niinku vielä enemmän toisiimme. Mutta sitten täällä Lahdessa järjestetään semmoiset katusirkuskarnevaalit nimellä. Niin siellä on sitten erilaisia esiintyjiä. Ja sitten me oltiin yhdessä katsomassa niitä. Ja siellä oli tämmöinen paristraps
numero. Mhm. Ja sitten sen jälkeen, mä muistan, otinko mä jo siinä samalla vähän silleen, että tää voisi olla siisti juttu tai silleen jotain. Ja sitten muistan, että me ehkä puhuttiin sen jälkeen silleen, että mua on ehkä vähän niin kuin jo ennen tätä koulua kiinnostanut. Tai molemmat oli vähän silleen ollut Joo, mutta tää ei tullut miettinyt. vielä ilmi mun mielestä siinä. Ai ei. Mun mielestä ei. Mun mielestä tää tuli. Ei. Eikö me eka päätetty, että. Ei. No ihan sama. No joka tapauksessa tuli sit Joo. ilmi, että molempia oli niinku aikaisemmin tullut vaikka molemmilla niinku Instagramissa vastaan erilaisia niinku paristrapsivideoita. Oli tullut vähän sellainen, olisiko tää se mun juttu. Ja siitähän me tietenkin todettiin, että hei, meillä on nyt 2 ihmistä, joilla voisi aika hyvin niinku toimia yhteistyö niinku taustojen puolesta. Ja niinku, muutenkin tavallaan. Koska se, jos sä teet pari lajia, sun pitää sitoutua aika hyvin siihen toiseen ihmiseen tai silleen, että niinku teille pitää olla myös henkinen yhteys, koska muuten siitä treenaamisesta ei tule yhtään mitään, että se tulee olla niinku vaikeeta, niin tuli niinku sellainen, että tässä voisi olla hyvä kombo ja miten Joo. sitten? Siis mä muistan ton silleen, että me käytiin semmonen keskustelu, että me oltiin nähty just se numero siellä, niin kuin, että se oli just tyylin päättynyt. Joo. Ja sitten me oltiin, että vitsi toi olisi niinku siistiä tehdä tuommoista niinku paristrapseja. Ja sitten mut sitten me oltiin molemmat silleen, että kun me oltiin nähty varmaan molemmat semmoisia videoita, joissa oli niinku mies ja nainen. Totta. Joo, siihen Niin, liittyy muuten tää. Joo, ja sitten me oltiin silleen, että no vitsi, kun meidän luokalla ei ollut hirveästi miesoletettuja Kyllä. ihmisiä. Niin sitten ajattelin, että no joo, kyllähän tässä nyt voi vielä niinku odotella, että jos niinku tulisi vastaan semmoinen, että joku mies, että niinku vois alkaa tekemään. Mutta sitten me oltiin kuitenkin silleen, että no hei, jos me ei nyt niinku kumpikaan löydetä ketään miestä, niin et miksi me ei sit vaan alettaisi tekemään? Oli sellainen, että niinku, näitä ei ole Suomessa ainakaan niin paljon, siis silloin. Musta tuntuu, että se on vähän ehkä lisääntynyt nyt tässä parin vuoden sisällä, mutta ei oltu nähty niin paljon naisduoja, jotka tekee paristrapseja. Niin sitten ajateltiin, että no tässä voisi olla itse asiassa ihan ideaa. Ja sitten moni on itse asiassa, mun mielestä ainakin pari ihmistä on sanonut sillä, että tämä on niinku harvinaisempi. Tai ainakin silloin, että naiset tekee niinku duona paristrapseja. Että se on ehkä enemmän just semmoinen mies-nais tai mies-nais oletettu, että tekee niinku yhdessä. Mutta joo. Joo. Ja sitten mun mielestä se oli aika lailla niinku heti sit seuraava koulupäivä. Siellä taisi olla viikonloppu välissä tyyliin. Niin lähdettiin kyllä sitten heti testailemaan. Ja no se lähti aika nopeasti kyllä siitä. Sittenhän me ollaan niinku, päädyttiin, että se on niinku meidän ykköslaji ja sitten nämä toiset, mitkä meillä on, niin ne on sitten toisina lajeina. Ja joo, siitä ollaan tultu niinku pitkä matka tähän pisteeseen, että niin, ollaan kasvettu yhdessä ja kehitytty ja niin kun on tullut omat, tai siis yhteiset tavoitteet, mihin me halutaan tänne koulun jälkeen päätyä. Eli niin kuin työelämään sitten, mutta haluatko kertoa, että mitä me halutaan tehdä tämän koulun jälkeen, että mitkä meidän niin kuin, tavoitteet on yhdessä? No ensinnäkin halutaan, me haluttais ehkä päästä jopa ulkomaille. Ja me ehkä tykätään niinku semmosesta enemmän show-tyylisestä. Show-bisneksestä. Joo, tai semmosesta. Sitä glamouria. Joo, vaikka siis tykätään tehdä kyllä monenlaista, mutta ollaan sillä aika avoimia niin kaikille tyylilajeille. Niin, kyllä. Mutta eniten kiinnostaa tommonen show-tyylinen juttu. Ja just, että ehkä ulkomaille tai sitten jollekin risteilyalukselle olisi siisti päästä. Toki kyllä tää Suomikin kelpaa, mutta kyllä se ulkomaan ehkä kuitenkin vähän houkuttelisi enemmän. Kyllä. Ja siellä toki on niinku paremmat työmahdollisuudetkin. Joo, niinku. Suomessa on aika niin kuin suppeat verrattuna ulkomaille, että se niin kuin maailma on siellä ulkomailla niin paljon isompi verrattuna Suomeen. Et Suomessa on niin kuin näitä perinteisiä sirkuksia ja sitten muutamia nykysirkuksia, mutta meillä ei ole niin kuin
ykköstavoitteena tällainen perinteinen sirkus, että toki olisi mielenkiintoista nähdä se maailma Jep. ja niin kun, kokea, että minkälaista se on. Ja varmasti voitaisiin tykätä myös siitä, mutta et enemmän just sillä niin kun nykysirkuksen tai semmoisen show-bisneksen puolelle. Jep. Jep, että totta kai niin kuin jokainen työmahdollisuus on plussaa ja On. niin kuin silleen, että kokemuksia tietenkin tarvii kaikesta. Joo. Ja niin kuin, haluaisitko Aino kertoa, että miten meillä on tässä kuitenkin vielä edessä ennen kuin pääsee sitten Tosiaan työelämään? me valmistutaan helmikuun viiva toukokuun välillä, että tässä on vähän sellainen liukuva valmistumisaika periaatteessa. Ja nyt meillä on seuraavaksi edessä kaikista jännittävimmät paikat ja ilmeisesti niin kuin se hetki, johon me ollaan tää koko 3 vuotta niin kuin, tähdätty. Eli meillä on päättötyöt, joka tarkoittaa sitä, että meillä on ensin tämmöinen raati, eli me esitetään tämä meidän valmistama tai niinku toteuttama päättötyö niin tämmöiselle raadille, johon tulee siis tämän alan kautta tai erilaisten taidealojen niin, mahdollisia työnantajia tai niin kuin asiantuntijoita. Esimerkiksi voi tulla vaikka niin kuin, teatteriin tai tanssiin tai perinteiseen sirkukseen tai sitten tämmöiseen showbisnekseen niin kuin, alan ammattilaisia. Ja he tulee sitten katsomaan tämän ainoastaan he. Ja heillä on sitten mahdollisuus kysyä meiltä tästä päättötyöstä kysymyksiä. Ja se on sitten todella jännittävä hetki tulossa. Ja siihen meillä on aikaa itse asiassa enää kuukausi. Että varmasti tulee sitten sen jälkeen vähän jaksoa fiiliksistä liittyen tähän päättötyöhön. Joo, mutta mikä on sitten seuraava vaihe? Vähän ehkä sitten on jo niin kuin laskeutunut tämä tilanne. Sitten meillä tulee itsessään niin kuin tämä päättötyökokonaisuus, eli joka luodaan niin kuin koko luokan kesken, ja siihen tulee sitten kaikkien omia niitä pieniä päättötyönumeroita niistä henkilökohtaisista omista päälajeista. Ja sitten kootaan sitten semmoinen kokonaisuus, ja se sitten esitetään useamman kerran, niin kuin, on sisäisiä näytöksiä, eli vaan tämän niin kuin koko salpauksen oppilaille. Joo. Ja sitten on myös niin kuin ihan semmoisia näytöksiä, johon kaikki saa tulla katsomaan. Joo, ja Ne on ehkä vähän sitten rennommat. Joo. Me ainakin saa useamman mahdollisuuden, koska se raati on nimenomaan, se on vaan se yksi kerta. Ja se on sitten siinä, mutta ja sitten tosiaan siinä kokonaisuudessa on esimerkiksi meillä on nykytanssi ja jats-tanssi, eli niin kuin tämmöisiä tosi kivoja lisänumeroita, tai silleen, että pääsee tekemään vähän muutakin, ja pääsee tekemään yhdessä meidän luokan kanssa vielä tämä niin kuin viimeinen juttu yhdessä. Jep. Ja tosiaan nämä päättötyöesitykset esitetään tammikuun 14. päivä alkaen. Varmasti laitetaan johonkin someen infoa, niin niitä on mahdollista tulla ihan katsomaan tänne paikan päälle Lahteen. Ja periaatteessa sen jälkeen meillä on muutama arviointikeskustelu. Ja sitten niinku sirkusalan opinnot on niinku siinä. Että sitten jos on vielä jotain ytoja jäljellä, niin sit niitä, tai niinku, niille on varattu sit aikaa vielä siitä keväästä alkaen. Jep. Joo. Eli mutta me ollaan niinku ihan loppusuoralla ja tää on mennyt niin nopeasti. On. Tää on ihan niinku käsittämätöntä. Me halutaan ottaa niinku nämä kuulijat ja kutsujat niinku mukaan tähän meidän matkalle eteenpäin. Tästä tavallaan vasta alkaa tämä meidän ura. Et nyt me ollaan vielä opiskelijoita, mutta sitten me ollaan työntekijöitä ja virallisesti sirkusartisteja. Kyllä. Niin nyt pääsee vielä vähän kuulemaan, millaista tämä koulu on. Ja sitten mennään tämän podcastingin osalta silleen työelämään. Jep. Ja
toivotaan, että saataisiin niin kuin hyvää materiaalia tänne, että saataisiin niin kuin hyviä työkokemuksia, joista päästäisiin sitten kertomaan teille myös. Ja niin kuin sitä niin kuin todellista puolta siitä, että minkälaista se artistielämä voi olla. Ja vähän, että mitä siellä kulissien Joo. takana Meillä tapahtuu. löytyy ihan hauskoja ja mielenkiintoisia tarinoita liittyen tähän, vaikka tähän kouluun tai on työskennellyt, että täältä löytyy. Jep, eli ehdottomasti, jos olet kiinnostunut tästä koulusta, niin Jää kuuntelemaan. Joo, kannattaa, koska keväällä on sitten haku taas Mm. meidän kouluun. Että... Joo. Joo, tosiaan senkin osalta, niin jos olet kiinnostunut, niin meidän on tarkoitus tehdä tämmöinen kysymyksiin vastailu jakso, niin voi miettiä ja vaikka jopa laittaa meille niin kuin jo jotain, jos tulee jotain kysyttävää, niin meidät löytää siis, haluatko kertoa, mistä kaikkialta? Meidät löytää Instagramista nimellä, onko se duo_aveja vai kun se vaihdettiin jossain? No siis, jos hakee duo_aveja, niin varmasti Joo. löytyy. Ja... Eli meidät löytää Instagramista nimellä aveja_duo. Ja myös TikTokista. TikTokiin me ollaan tehty vähän rennompaa sisältöä ehkä, mutta Kyllä. sieltäkin löytää. Mun mielestä se on ihan samalla nimellä. Joo, ja laitetaan varmasti niinku tuohon infoon sitten tiedot näistä meidän someista. Ja Jep. toki sitten jos, tämä riippuu missä kuuntelee, niin tämä video tulee YouTuben puolelle ja äänen voi kuunnella sitten Jostain. Spotifysta. Spotifysta. Kyllä. Joo, meillä on toi kamera ollut sitten välillä vähän vinossa, mutta joo. Se, että Me tässä häiritä. niin tuli mieleen, että mehän suunniteltiin, että ensi jaksossa. Eikö me sanottiinko me se jo? Ei me sanottu. Ehkä jossain mainittiin tuolla jo siitä, että tosiaan ensi jaksossa ajateltiin, että puhuttaisiin tästä koulusta vielä enemmän ja niin kuin paljon se on meiltä vaatinut. Ja, mitä se käytännössä tarkoittaa? Niin, ja mitä niin kuin me oikeasti täällä opiskellaan. Mitä täällä niin kuin tapahtuu? Että, koska me ollaan, jos miettii näitä salvauksen vaikka muita aloja, niin me ollaan vähän eristäytyneitä ehkä muista aloista, koska meillä on tosi erilainen tämä rytmi täällä, mitä ehkä muilla on. Ja tämä eroaa tosi paljon niin kuin, tavallisesta tai Kyllä. tosi monesta perusopinnoista. Joo, ja siis niin. Aina jos kertoo jollekin ihmiselle vaikka, että opiskelen sirkusartistista, niin tulee se kysymys, että siis mitä se tarkoittaa? Mitä te teette siellä koulussa? Monihan ajattelee, että sirkuspellejähän täällä vaan valmistuu, mutta ehkä sitäkin. Joo, kyllä siihen sitäkin kuuluu ehdottomasti, että onhan se aika hauskaa. Jep. Opiskelu välillä ainakin. Ja siitä ehkä sitten tämä niinku, meidän nimikin tuli, että ehkä ne ennakkoluulot tai käsitykset on erilaiset tätä koulua ja alaa kohtaan, mitä ne sitten oikeasti on, niin halutaan ehkä sitä hyvässä ja pahassa niin kuin tietyllä tavalla, että niin kuin, semmoinen käsitys on helposti, niin varsinkin Suomessa, että sirkus tarkoittaa nimenomaan niitä pellejä. Ja ehkä monella on just jäänyt se perinteinen sirkus, mitä on niin kuin, mitä Sirkus Finlandia esim. Tekee, tai tähtisirkus Suomessa. Niin. Ja... Että ne perinteiset sirkus on ehkä niin kuin jäänyt ihmisillä tietyllä tapaa, että siellähän on niitä pellejä ja, niin, ja tietenkin ei vähätellä pellejä tietenkään. Että ne on myös niin kuin oma lajinsa. Ja, niin kuin, vaatii paljon, siis todellakin. Ja niin sitten jotenkin, että se nykysirkus on vielä aika niin kuin... Eli ei ole ehkä niin monen ihmisen tietoisuuteen vielä tullut, mitä se nykysirkus voi olla, koska se on taas sit niinku ihan oma lukuunsa. Ja niinku... Just ehkä se, että onhan sitä niinku paljon, tai sillain tosi paljon tämmöisiä pieniä nykysirkuskomppanyita, sanotaanko mutta sillain sitä ei ole niinku vielä saatu sitä käsitystä niinku silleen tavallisille ihmisille, että niinku, mitä se oikeasti tarkoittaa, että mikä tämä nykysirkus on. No mitäs Aina? Alkaisiko tämä olla tuossa?
Kuusalla nyt tässä, että kiitos kun jaksoit kuunnella ja katsoa. Ja jos tiedät ihmisiä, apua. No niin, akkukin on jo Akkukin vähissä. kertoo, että nyt tää olisi niin tässä. Eli niin, jos tiedät ihmisiä, jotka vois kiinnostaa tästä, miettinyt esimerkiksi tätä alaa tai muuta, niin kerro ihmeessä niille. Niin toivottavasti nähdään ensi jaksossa. Jep, että toivottavasti me ollaan vielä täällä, eikä me olla tultu katoman päälle. Joo. Että sekä peukkuja. Okei, ei voida noita. Voidaan. Me saadaan tehdä mitä me halutaan tämän meidän podcast.